niinku yllättävän hyvältä tuo rata kuitenkin tuntui ja oli kiva vetää vähän liippiä, niin koetaan vielä vähän parantaa. Tässä kun katsoi sun ajoa, niin sulla on vähän eri ajolinja mitä muilla kuskeilla parissa kohtaa. Ootteko itse huomannut? Joo, mä kerään kansalta pisteitä, niin ei tää kota muuten niin ne justiinsa. Otetaan vielä englanniksi, Mikko. How was the feeling after the first run? It was quite alright. You know, in the Virgin always the tires are a bit cold, so it's not so perfect yet. But you know, let's see what I can do now in the second one. Siitä lähtee Hirvonen liikkeelle ja Lapikas on kutittelemassa konehuonetta, kun Hirvonen tulee. Ensimmäinen 360 ja yhtään ajovirhettä tällä radalla ei varaa ole tehdä, kun sekunneista taistellaan tällä lyhyellä. Ja auto paluu matkalle. Hyundai i20 on siis kalustona alla. Ja tällä kaudella ja siitä me käännytään 180 vielä kerran makasiinin mutkassa. Ja näin paistaa Hänninen autonsa vauhtiin. Ja nyt katsotaan. Siitä Hänninen tulee, kantaa. Ja tähtäimessä on ajan parannus. Katsotaan, kello käy arvottomasti Ösbergiin. Ei taida riittää sinne, mutta minne riittää. Hänninen tulee, ruutulippu heilahtaa. 1.29.7 parantaa, mutta ei riittävästi. Valmiina. Viimeinen suomalainen radalla. Jantta, the stage is yours. Jari-Matti Latvala. Volkswagen Motorsport, 29-vuotias, töysässä maailmalle ponnistanut VRC-kuljettaja. Uralla yhteensä toistaiseksi 10 MM-osakilpailuvoittoa. Jari-Matti Latvala juuri myöskin Neste Oil rallin voittoa 2010, joten hän kuuluu niihin arvostettujen kuljettajien joukkoon, jotka ovat tämän Suomen osakilpailun pystyneet voittamaan. Ja nyt katsotaan Jari-Matti Latvalan ensimmäinen veto. Tällä kaudella M-sarjassa 1 voitto, 4 podiumsijoitusta ja sarjan kakkosena lähtee Jyväskylään 7 osakilpailua 116 pistettä. Ja siitä Jari-Matti Latvala käskyttää Volkswagenin liikkeelle. 360 menee hieman leveäksi, menee hieman pitkäksi, mutta matka jatkuu. Latvala tulee ensimmäisessä kierrossa. Kartturina miehenä toimii kakkoskuljettajana MM-sarjassa Miikka Anttila. Siinä Latvala taittaa ensimmäistä kierrosta täyteen. Ja kovalla väännöllä, kovalla atakilla tulee sieltä Jari-Matti Latvala. Hieman leveää linjaa, mutta tulee edelleen. Ja ensimmäinen 180 täällä Neste Oilin huoltoaseman päädyssä ja siitä toiselle kierrokselle. Kello käy kovasti ja tavoitteena on siis tuo norjalaiskuljettaja Mats Ösbergin aika, joka pitää edelleen 1.28 tasan. Se on todella kovaa valuuttaa. Se on 2 sekuntia nopeampi kuin legendarinen nopein Markus Grönholm, joka vastaa satojen rippäässä vastussa ja sitten tuohon superfinaaliin. Jari-Matti Latvala. Fordin tehdaskuljettaja. Maailmanmestaruus Volkswagenilla Sebastian Ogierin kanssa. Ja se oli myöskin Latvalan ensimmäinen kunnon titteli. Ja siitä Latvala tulee kovalla linjalla. Vauhtia Volkkarissa on tällä hetkellä. Ensimmäinen suoritus ruutulipulle 1.36. Vedossa, että hieman lämmittelyn yhteydessä niitä enemmän. Ja ne olisivat voineet olla lämpimämmät, mutta nyt tullaan. Jari-Matti Latvalan kyydissä. Ja norjalaiskuljettaja kärkkyy paikkaa siihen superfinaaliin, jossa vastaan tulee Kevyeen. Mutta Latvalalla on vielä oma sanottavana. Makasiini 180 viimeisen kerran. Ja siitä kotimatkalle. Jatkuu tuolla yhdessä vedossa. Vai riittääkö tämä? Latvala tulee. Tulee viimeisiä mutkia. Ja siitä tiukalla ajolinjalla nyt tullaan huomattavasti tarkemmin kuin tuossa ensimmäisessä vedossa. Viimeinen 180. Siitä tulee Latvala 1.28.6. Saa sitten viekö isät vai juhliinko pojat täällä? Neste Oil rallin Helsingin Mätuusradalla. Makasiini 180 tulee tässä.
Viime vuonna siis Neste Oil Rallyn 3. podiumpaikka Östbergille tuli viime vuonna Suomen MM-rallissa. Ja siinähän lähtee totta kai nyt myöskin viikon päästä, kun torstaina kisapyörähtään käytiin hakemaan tuolle sijoitukselle parannusta ja kenties sitä uran toista MM-rallivoittoa. Siitä Östberg ensimmäinen rundi on takana ja Neste Oil ensimmäisessä ajoissa, koska nyt siellä on tuohon ajoon tulee ja Mukula kivien päältä tulee. Hyvin tulee tuo Mapasini 180 toiseen kertaan Östbergiltä. Finaalissa kohti maali suoraan ja kolikollahan arvottiin kumpi lähtee ensimmäisen radalle. Östberg voitti ja nöyränä poikana totesi, että ei vähän päällikkö tule sieltä perästä. Hän lyö tähän pohjat ja ensimmäinen ajo tulee Östbergille tässä. Siitä lähtee Östbergin toinen veto liikkeelle. Ja nyt katsotaan, mihin raivoaa norjalainen. Ja mihin tulee sitten haastaja perässä, kun kaksinkertainen maailmanmestari Bosse Grönholm tulee omaan vetonsa radalle, mutta nyt on norjalaisen juhlaa. Hän on voittanut jo lämmittelyssä tämän päivän starojen kohtaamisen on lyönyt 5 muuta kilpakumppania joukossa 3 suomalaista Juho Hännisen ja Riikkovasti Valttala sekä Mikko Hirvosen. Ja nyt taistelee superfinaalissa sitten Bosse Grönholmia vastaan. Siitä tullaan ensimmäistä kierrosta. Norjalainen rallin maailmanmestari 2003 juhli Petter Solberg. Ja kukaan muu norjalainen ei koskaan rallin historiassa ole tuota MM-titeliä pystynyt voittamaan. Tässä on yksi ehdokas. Siitä tulee viime vuoden Jyväskylän Neste Oil Rallyn 3. Tässä superfinaalissa ja sieltä tulee Max Östberg. Ruutlippu valmiina ilahtamaan, eikä siitä pysähtyy kellot jo. Ai. Päivän pohja. 1.27, 4. Siitä kaasua Hyundai koneeseen. Ja Bosse Grönholm totesi tuossa päästyään ensimmäistä kertaa istumaan tähän Hyundai Motorsportin autoon, että sehän on kuin joulukuusi, joten ei muuta kuin latvaan tähteellä ja kynttilät palamaan. Nyt nimittäin mennään ja ensimmäisen veto. Silloin kun Bosse voitti ensimmäisen maailmanmestaruuden, 5-vuotiaana hän oli sitten, kun Bosse juhli toista kertaa urallaan mestaruutta. Saa huipennuksensa tällä hetkellä. Grönholmin ensimmäinen yritys sieltä ja kovalla linjalla pientä ajovirhettä näyttää sillä tulevan. Ja joutuu hidastamaan, mutta Grönholm tulee 1.30,1 ja 1/10 tuossa parhaassa ajassa. Siitä Markus Grönholm liikkeelle ja nyt sitten norjalaisnuorukainen koville, kun legenda astuu kehiin. 46-vuotias kaksinkertainen mestari tulee siitä ja nyt tulee hieman osumaan tuossa ensimmäisessä 360. Kuinka paljon se sakottaa. Hyundai liitää. Ja nyt pitää löytyä sitä Markku Aleni lanseeravaa maksimum-ätäkkiä tähän Helsingin kaupungille. Enää legendoilla yhteensä 21. Alueella on vain 3, jota pientä pesäeroa ja kunnioitusta siitä. Grönholm vaihtaa viimeisen Makasiinin 180. Siitä viimeiseen 180 ja niin aikaa pysähtyy kellot siellä tulee. Norjalainen jännittää. 1.29,2. Grönholm parantaa, mutta ei paranna riittävästi. Vajaa pari sekuntia jää vielä norjalaiselle hyvää. Ja hän on